Niin, valmistetaan ja se kuvaa nyt. Ja sä otat tän I love you -tykkärin. Mä tuun tänne. Toivottavasti se kuuluu tuossa sitten. Niin, eli... Mitä mun piti sanoa? Sano sä, että me ajateltiin tehdä pääsiäisvideo. Ajateltiin tehdä pääsiäisvideo. Kovempaa. Ei se kuulu tuonne. Tuu lähemmäs istumaan. Kyllä se vaan. Ei se vaan kuulu. No, laittaa volyymi päälle. No. Pistäkää volyymi taivaisiin, mutta nyt tää meni jo tässä vaiheessa pilalle. No, niin, mä ajattelin tehdä pääsiäisvideo, johon tulee... Me kerättiin vaivalla näitä ja sitten ei näillä ole mitään tekemistä tässä. Tää vaan tuottaa allergisia reaktioita molemmille. No, joo. Siksi mä ajattelin tähän videoon semmoista pölykehystä. Tätä. Kiitos. Se on hieno, kun siinä pölyä kaikkea. Alkaa aivastuttaa ja valmiin. Pistä ne pois. Niin. Eli meillä, kuten huomaatte, on hyvin keskeneräiset kossit. No tuolla mä tein tämän, siis paletta on Ash Ketchumista. Ash Ketchum palettaunista. Niin, eli palettaunista ja kukaan ei huomannut, että mä meinaisin niinku olla karaoke. Mulla on vielä niitä jollotteen housuja, ei saa laukkuakaan eikä oikein mitään. Mulla on perukki ja paita ja kaikkea. Tai ei oikein mitään muuta. Ja pakakon on kohta, eli me mennään pakakoniin. Ja niin, siellä valvoitetaan maailman pallotsippingoa. Eiku, no joo. Niin. Olemme näitä järkevääkin asiaa. Uskokaa tai älkää. No en mä tiedä miten järkevää tämä on, mutta kun me aloitetaan Big 3 YouTubeen sellaista cosplay-sarjaa, niin siis ihan näin palettaunin poikien elämästä kertovaa. Äiti tuolla huutaa, että odota hetki! Meillä on kriittinen hetki tässä, niin niin. Mä alan tässä teillekin huutaa. Niin, meillä on nimiongelma. Tässä on 2 nimivaihtoehtoa, että välillä ollaan oltu aika pitkään. Eli mä toivoisin, että teistä olisi jotain apua. Että sanoisitte, kumpi on teidän mielestä... Oottakaa hetki. Pistän tuon pölyteeman pois. Että kumpi teidän mielestä on parempi nimi meidän sarjalle. Eihän tämä edes näy, ihan turhaa kirjoitusta. No kuitenkin. Kaunis avustajani näyttää teille Pojat Palletista. Onko siinä? Joo, Pojat Palletista tai Palletin pojat. Että sanokaa vaan jotenkin kommenteissa, että jes, mä tykkään tosta tai tosta niinku enemmän. Niin me sitten tiedetään. Koska se on tähän asti jakanut mielipiteet ihan 50-50, niin me nyt tämän videon kommenttien perusteella jotain yritetään päättää. Sä et oo puhunut paljon mitään. Anteeksi. Mä otan tuon sun liikalippikses. Tää ei mene mun hiusten päälle, mun niin mahtaa hiukset. Voi hyvä. No niin. Se oli kai siinä. Niin piti sanoa, että hyvää pääsiäistä, joten hyvää pääsiäistä kaikille. Ja se on kai moi. Sano moi. Moi! Eiku heiluta. Heiluta niille oikein. No niin. Jee, hei.